kovaa, eli VIP-lähtö on siinä menossa ja sen kuljettajista ei sitten ole täällä tietoutta. Se rataa tarkastaa kelloja, joten saadaan sitten että on kaikki tekniikka pelaamassa. 30 on sitten tauko. Siinä on moottorikelkojen näytösajoerät eli se on tuolla sitten semmosessa kärkipaikassa. Tuolla tosiaan siinä menee sitten Veijo Alapässäri ja nimenomaan on autona ja ryhmää N, vuoden Toyota Corolla ja Valkeakosken Toijalan seudun urheiluautoilijat on kaverilla autourheiluseurana ja näin sitten tämä kisa on alkanut. Seuraavana on numero 3 Korolalla Jukka Värri. Numerolla 11 on seuraavana sitten Toyota Celica 4-vetonen ja PR Racing on Leinon Tekon seura. Ja vielä on monenlaista meriittiä. Mestari on siinä sitten kokeilemassa myös vähän renkaita tietenkin, mutta todellisuudessa vetää kovaa Satakunnan urheiluautoja. On Harri Steinerin seura ja Mitsubishi ja edelleen mennään sitten tätä 13 tulee Olli Harkki ja Mitsubishi Galant, Valkeakosken Toijalan seudun urheiluautoilijat ja taittaa justiin tosta mäen alle. Ja tulee sitten täyteen 90 ja kääntää siitä sinne Taipaleelle. Autoillahan on talvirenkastut, niin se myöskin pitää sitten vähän tämmöistä kesäolosuudetta. Toyota Celica GT ja Oriveden seudun urheiluautoilijat lähti siinä Taipaalle. Numero 15 Petri Tuomaala justiin tämän mäen tässä uittimissa. Kiintopiste seuraa tätä lähtöä ja näin siinä Petri Tuomola. Kortteiston Rauno on 34-vuotias Kuusesta. Helsinki 7 vuotta ajanut rallia. Ja Kolppi on siinä. Seppo on 42-vuotias toimitusjohtaja Jyväskylässä. Jyväskylän urheiluautoilijat seurana vuodesta 70 lähtien rallia, rataa ja jäärataa. Toyota Starlen Naantalin seudun urheiluautoilijat. Ja Jukka on 35-vuotias putkiasentaja Naantalista. Ja Naantalin seudun urheiluautoilijat, hän oli hänen autourheiluseura 300. Ja näin sitten viedään Starlettia, joka on sitten tätä luokka 3 ja 2 ryhmäläistä. Ja se on sitten tätä ryhmät A ja RC, tämä 43-vuotias kiinteistöhoitaja Vesilaadelta on siinä Taipaleella. Ja Jarmo Laakso lähti sitten Toyotalla perään, Toyota Starlet ja Tampereen urheiluautoilijat. 28-vuotias ja kotipsi on Seppo Hannukainen ja Lada PRTS ja PRTS on tällä 40-vuotiaalla liikkeenharjoittajalla, jonka kotipaikka on Pori. Ja sitten Autoliitto Tampere ja autourheilukerho ja nyt ollaan sitten luokassa 4 ja mennään vähän isommista eli enintään 2000 on nämä ajokit, jotka tulee sitten tämänkin ohi varmaan jo siinä kaarteessa mennä. Jari Sakselini, Avenseralla ja PR Racing on seura. Ja näin sitten Jari Sakselini, 20 vuotta vähän ylempää, Opel Kadett ja 16-venttiilinen vehje siinä sitten urheiluautoilijat on tällä 41-vuotiaalla maanviljelijällä seurana. Ja näin ensin Jari Lammin sivu Ford Escort XR3 ja Hämeenlinnan urheiluautoilijat on seurana. Urheiluautoilijat tietenkin on maanviljelijän seura. Tämä 32-vuotias liikkeenharjoittaja sitten joihin heilahti tosta vaan ihan mäinen. Ladalla ja näin sitten 20-vuotias on niin on Kari Kytölä Opel Manta ja Oriveden seudun urheiluautoilijat. Ja tämä on tätä enintään sitten tätä edelleen 2 tonnista luokkaa. Ja näin kun sitten jo 38 Marko Mansikkamäki Lada VF. Ja Mansikkamäen Marko on autoasentaja ja tämän 20 Ford Escort ja Vorsan seudun urheiluautoilijat.
Ja näin on sitten tyttö radalla. Ja tietenkin naisellisesti täällä taas ilmoitettuna kuuluttajalomakkeessa, että sopiva on tämä. Numero 40, Heikki Pohjola Saapysi Kuutonen, eli siellä menee nyt tämmöistä kajakkitaappia sitten tosi kovaa, kun sitä Pohjola Heikki loppuvat peralleista ja sprintestä, joten hyvin on saapumisia ja pakkuisia sitten Suomen poliisien autorekryymät ja Pohjola on Tiemäki myös Tampereen urheiluautoilijoista. Talpo 1600 on hänellä ajokkina. Ja näin sitten lähteemään Arto on 900 luokkaa, joten se on nyt sitten Talpo 1600, kun perään on mennyt siinä jo kovaa. Tästä mäeltä Harri Lopponen Lada VFTS ja Raision urheiluauto. 3 oli Antti Viinikainen, 32-vuotias maanviljelijä Vorsasta ja nyt on 44 sitten Harri Lopponen siinä taipaleella. Ja näin saadaan tähänkin hommaan sitten selvä. Ja Markku Kauppila Ford Escort RS 2000 ja Ylöjärven urheiluautoilijat on miehellä sitten ikää 34 ja on 34-vuotias konetekniikko, joka tässä äsken tarjosi. Hänellä on ajokkina tämä 303S ja menestystä on monenlaista. Ja sitten urheiluautoilijat ja nyt mennään sitten luokkaa 5. Ja sitten ryhmää 2. Siinä on kysymyksessä ART ja Supersalonit F-ryhmä 2 ja Kimmo Peippo Volvo 242 ja Paimion urheiluautoilija ja koneistaja on kaveri 26 vuotta VV 1302 S ja Kangasalan urheiluautoilijat on seura ja 44 vuotta taukokuljettaja on Ossi Kunelius, Osi Tapio Outinen, Opel Kadett C ja Mynämäen urheiluautoilijat on seura 25 vuotta Tapio ja kotipaikkana on Nousiainen, Mynämäen urheiluautoilijat on tosiaan tässä sitten seurana. Ja näin joskus hyviä, joskus erittäin hyvä Escort PR Racing ja näin sitten 28-vuotias Lainen menee siinä PR Racing. Ja nyt jos otetaan sen verran testiä, että kun nämä vaihtoehtoja nostetaan kättämään. Hyvä, kiitos. Ei sen isompaa ollut, mutta saatiin toi Nortti vähän juokseen tossa, niin katso Toyota Celica 2000 ja näin sitten ensimmäisenä valmiin taipaleella. Ja kun sitä VIP-autoa tuossa jossain vaiheessa itkuen, siinä menee Olli Virtanen Tampereen urheiluautoilija ja Kari Notko Vuorteesko Tampereen urheiluautoilijat ja Sakarihan ajoi mahtavat vaiheessa Pyynikin pistejäärataa, joten näin siellä on miehen ajokkina ja Alfa Romeo 1 takana ja näin mahtavasti 28 Juha Vatanen VV 1303S ja Väestin urheiluautoilijat takaisin käyvät ensisijaisesti puhaltavat polttari ja tuolla mennään näyttökaarteita sitten pellon välissä. RV seura ja samaisella peltotaipaleella. Siinä on 90 heti tämän mäen jälkeen ja sitten on tämmöinen tästä mummailla sponsoreita. On Tapio Outinen Siinä oli ensimmäiseltä kierrokselta jatkamaan eskortilla, joka tapauksessa pitkälläkin siellä ja näin sitten on Kunelius Kangasalan mies Volkkarilla Paakson jarruvalot. Siellä vielä sitten parikymmentä tollain lailla. Ensimmäinen kierros oli ajettu siinä ja ilmeisesti auto oli Volkkarissa
nyt on sitten ainakin tämä auto ei ollut se, miksi hiljaisesti tosta mäkeen kiipee tulee pois vielä Kosmos ja näin on Markus Loponen siistillä Ford Sierralla Taipaleella ja taistelija Harri Loponen Raision urheiluautoilta edustava Harri mukana meidän mukana ja löydetäänkö täältä 40 ensimmäisellä kierroksella 2.40.85 on aika, joten siitä on hyvä parantaa. 42 Arto lähtee Mäki-Talho 600 ja Tampereen urheiluautoilijat ja Saapkapissa ja näin sitten hänellä on sieltä ratapuolelta kovia saavutuksia ja luettelulta ensimmäiseltä kierrokselta 3. On ollut Suomen poliisien autourheilukerho on korkealta. Aina viidentenä on Heikki Pohjola. Ja Päivi Laaketsen T-Skoskuvat 600 vuotta urheiluautoja ja Päivi löytyy tuolta Jokamiesluokan puolta yhdelläkin saavutuksilla. On aloittanut siellä niin kuin moni muukin on ollut 10.1. Ja mistä täältä sitten löytyy esimerkiksi Parikysölä on Oliveren seudun mies 2.37.47 on ollut ensimmäisen kierroksen aika. Ja näin on lähtenyt Tero. Ja luvulta 29. GSI Kurjalan on Taipaleella ja Jukka löytyi ensimmäisen kierroksen tulosluettelosta tosta heti 10. Kyljessä ja PR Racingia edustava Jari Sasseliini. Ja kuvataan ensimmäiseltä kierrokselta ja löytyy ja luku 21. 32 Hannu Siukola Ford Escort 1600 Autoliitto Tampere Autoliitto ja Hannu täältä ulosluettelosta veikkaan aika korkealta kyllä 4 on tosta ja TS ja ja aina noin pitkältä jaa on keskeytys tullut ensimmäiseltä kierrokselta joten siinä on jotain Laakso, Toyota Starlet, Tampereen urheiluautoilijat ja Jarmo Laakso löytyy sitten täältä tulosluettelosta. Starletti heti sitten perään, Matti Venänen, tulosluettelosta 14. ensimmäinen Antanin seudun urheiluautoilijasta. Ja mistä se ensimmäiseltä kierrokselta ja luku on 8. Ja aika on 2.40 ja Jyväskylän numeronsa mukaisesti. Ja kortteisto on vetänyt tällä golfillaan hyvän ajan ja on tällä hetkellä 8.21 ja siinä ei sitten Leino Kaupeetti ole erossa. Petri Tuomaala, Lansijärjelta, Oliveren urheiluautoilija. Petri Tuomaala ja 28. Oriveren seudun Nurkasniemi Toyota Celica GT4 Oriveren seuraavalta paikalta. Numerolla 13 lähti juuri matkaan Olli Harkki, Mitsubishi Galantti, Valkeakoskella ja Harkki
Tossa on ollut ensimmäisellä kierroksella kolmanneksi nopein, aika 2.31.60. Taipaleella Mitsubishillä ja Mitsubishi 160 on siinä. Ja ensimmäisellä kierrokselta tuolta sitten 23. ja aika 20. Ja näin vetää ja anteeksi, Teppo Leino siinä nyt sitten menikin ja näin mä tässä sitten jo vähän sekoisin tuolla GT:llä Kyrönseuron urheiluautoilla ja lähti nyt sitten perään ja näin tuolla jo ja Teppo Leino ja yrittää sitten pitää tämän kärkipaikkansa tällä hetkellä. Paleella Hannu Teronen Toyota Corolla GT ja valmiiksi urheiluautoja ja katsotaan mistä löytyy sitten Teronen numerolla 2 ja Hannu löytyy tuolta Tieluku GT ja PR Racing seurana ja Tielukulta ja ensimmäisellä kierroksella 2.34.30. Ja tässä oli nämä sitten kilpailuaikaa.